Juu, moro. Ei tässä mitään, kamerakevät jatku meillä. Ja meillähän oli elokuvan sitten Gamera vastaan. Guiron, vuodelta 1969. Kyllä. Joo. Eli tämähän oli sama vuosi, kun Apollo laskeutui kuuhun kyllä, sitten. Ja kyllä. Selvästi se on tässä elokuvan tekijäkin kyllä niin kuin ottanut sen teemaksi. Kyllä, siinä aja hermolla spaceissa mentiin. Joo. Eli ehdottomasti joo. Siis tässä elokuvassa oikeasti, niin siis ei oikeastaan niin kuin mitään muuta juonta, siis pari pikkujätkää löytää UFOn jostain syystä. Sitä ei ikinä selitä, se on vaan niin kuin mettässä. Joo. Ja se on lavi auki. Niin. Ne menee sinne UFOon, painelee kaikkia nappia totta kai. Niin. Ja sitten se UFO tekee. UFO käynnistyy ja sitten se lentää avaruuteen. Ja no, kuinka ollakaan avaruudessa. Tietysti on kamera ja se pelastaa ensin sieltä meteoriitin osumiselta. Niin. Ja sitten se menee oudolle planeetalle. Sanottiinko sitä, mikä sen planeetan? Siis se oli, puhuttiin, että se on, ne asukkaat siellä puhuivat, että se on Terra-planeetta ja se on maan täydellinen kaksoisolento, joka sijaitsee niin kuin täsmälleen auringon toisella puolella niin kuin maan niin, samalla kiertoradalla. Aivan. Obviously. Eli vähän niin kuin tämä planeetta X-mysteeri on ollut niin kuin, niin kuin olemassa. Missä? Siis niin kuin yle on puhuttu, siis se on semmoinen salaliittoteoria, että ne on niin kuin olemassa planeetta X. Eikö se näkyisi sitten, niin kuin, jos mentäisiin avaruuteen, niin sieltä avaruudesta sitten näkyisi sellainen niin kuin ohitte niin sitten. Ja kun mä luulen, jos sä lähetät vaikka niin kuin Marsiin luota, niin se ottaa koko ajan niin kuin takaperinkin kuvia, niin kyllä sä varmaan, että hei, mitä vittu on muuten tuolla osa? No ei ne itse asiassa ota koko ajan kuvia, niin tällä ei koko ajan, mutta kai silloin täällä. Okei, joo, mutta siis tässä nyt oli tämmöinen planeetta, ja sitten tosiaan tämä UFO näiden poikien kanssa laskeutuu sinne, ja sitten sieltä löytyy esimerkiksi uudet hienot supermonsterit ja toinen onkin tämä vanha tuttu Gyaosu, joka oli tämmöinen. Nyt se oli Space Gyaosu, niin, kun eli se oli maalattu hopeista. Kuten kaikki varmasti muistaa elokuvasta Gamera vastaan Gyaosu, niin Gyaos, niin se oli tämmöinen nahkasiipinen vähän Godzilla-universumista Rodania muistuttava liskolintu, joka ampui tämmöistä ultraviolettisädettä. Niin totta kai täällä on sitten täällä Terra-planeetalla on sitten tota niin. Terraplaneetalta löytyy sitten Space Gyaos, eli avaruuden versio, eli hopeanhohtoinen Gyaos, jonka ja sitten näillä tota niin avaruuden asukkailla on tämmönen vähän niin kuin miekka päässä oleva, niin kuin, vähän niin kuin hain näköinen joku konttaava kumipuku äijä. Joo, ja konttaileva äijä niin kuin kumipuku. Jonka nimi on sitten se Guiron vai? Guiron. Mutta tässä oli tosi hauska kohtaus, kun tämä Guiron tappeli tämän mikä tämä? Gyaoksen. Space Gyaoksen. Space Gyaoksen kanssa, niin sille kävi vähän köpelösti, kun tämä Guiron, sillä on se veitsipää, niin se pisti sen pään irti ja se palotteli sen. Joo. Palasi. En mä tiedä, miten se näkyy nyt siinä kuvassa, no, sitten Ville editoi sen sinne jotenkin hienosti, niin tämmönen todella iso leipäveitsi tässä niin kuin päässä on. No, se pisti sen ihan sliceiksi. Niin. Niin. Ja pilkkoa ja sitten ja ilmeisesti se haistoi sitä ja oli sellainen nyrpistöinen näköinen ja sitten ne pikkupojat naureskelivat, että haisiako se liian pahalle syödäkseen sitä tai jotain. Mutta aika pitkälti ihan se sitten leffa käsitteli sitä, että ne pikkupojat seikkaili siellä sitten ja siellä oli kaksi tämmöistä. Oikeastaan mitään muutahan me ei nähty sieltä niin kuin näistä tämän Terra-planeetan asukkaista muuta kuin nämä kaksi avaruusmimmiä. Siellä oli kaksi asukasta, ne kaksi avaruusmuijaa ja sitten siellä oli paljon rakennuksia kyllä. Ja sitten kamera saapuu ilmeisesti etsiin näitä poikia siellä. Ja ne avaruuschiksithän selitti, että niillä tuli joku ongelma jonkun tieteellisen kokeen kanssa tai jotain vastaavaa ja sitten niin kuin monsterit syntyi sinne ja sitten ne tuhosi niiden yhteiskunnan. Ahaa, joo, joo. Mä kattelin varmaan kattoon sille. No anyway, mutta siis lähinnä tämä elokuva on niinku pelkästään vaan ne niinku seikkailee siellä ympäriinsä ja siis hajanaisia asioita tapahtuu. Mutta niinku toisaalta taas payoffi tässä oli kyllä se niinku hieno lopputaistelu sitten, kun kamera ottaa Guiron kanssa yhteen. Kalkkuna-arvot oli kunnossa kyllä niinku tässä sitten, kun loppua kohti siinä mentiin, että Hatsmatsille tuli jotain kiireellistä niin asiaa sitten palokunnan kanssa, mutta puhelimessa olen. Jäin sitten yksi eeppisimpiä kaiju. Kyllä mä tästä kattelin, mutta en mä saanut mitään käsitystä, mitä siellä tapahtui. Mutta todella hieno ja eeppinen loppukähy siinä, ja siis tämähän nyt oli sitten
entistä enemmän niin kuin selkeästi tämän ihan niin kuin suoraan lasten elokuvaksi tehty. Ja siis tässä oli mun mielestä niin kuin otettu ihan suoraan niin kuin aikaisemmista elokuvista niin kuin elementtejä, paitsi että kohtauksia, mutta myös niin kuin se otettu, että okei, kaksi poikaa avaruusaluksessa. Mä en nyt muista, missä se oli aikaisemmin. Mutta tästä... Siis ihan edellisessä niin, elokuvassa niin. Oli just niin tämä, että ne lähti ne pojat avaruusalukseen. Lähestulkeen niin kuin rimeikki. Kamera vastaan viras, niin, tota, niin edellisessä oli kanssa, joo, että joo. Siellä oli kaksi poikaa avaruus. Plus, että ne on niin kuin toinen on länkkäri ja toinen on japanilainen poika. Aina sama juttu. Ihan sama juttu. Ja sitten siellä ne kohtaa tämmöisiä kiiluvasilmäisiä alieneita, ja joilla on pahat ajatukset mielessä. Ja siellä on myös niinku jättiläismonsteri. Mutta no, tästä oli kyllä jätetty ne Nightmare Fuel-kohtaukset pois, mutta tässä ei ollut mitään jännittävää kyllä. Mm. Tietysti se ajatus, että ne Space Chicksit, niin nehän halusi syödä näiden lasten aikaa. Joo, ja siinä oli vielä semmoinen kohtaus, oli siis, että ne oli kiinnittäneet tämän toisen pojan, joka oli nukutettuna, niin tämmöiseen niin kuin laitteeseen, mikä paljasti hänen ainoastaan niin kuin päälaen, ja ne ajeli siinä sitten sen pojan kaljuksi, ja oli siinä jo sitten semmoinen Space Dremeli kädessä niin kuin lähdössä avaamaan sen kalloon ennen kuin sitten... Just kamera tuli. Kamera tuli tai jotain monsterihättyä alkoi siellä pihalla, niin niiden piti mennä sitten keskeyttää hommat ja mennä sinne katteille. Mä odotin, että olisi tapahtunut samalla lailla kuin Cannibal Feroxissa, niin kuin olisi lyöty se viidakkoveitteellä se päällä. Niin mäkin oletin sitten. Niin kuin lusikalla sieltä. Mä ihmeet, mä olin häkeltynyt, että siinä ei nähty tämmöistä kohtausta. Mutta joo, siis... Hei, ja se täytyy erityismainintana sanoa, että tässä kuultiin tosi pitkät versiot niin kuin tästä Gamera-laulusta kahteen kertaan. Kyllä, se oli kyllä... Yes, cool, Gamera, yes, cool, Gamera. Paitsi, että japaniksi. Löytyy japaniksi, mutta se onneksi tässä Arron video... Niin, se mikä puuttui siis siitä tota, niin, aikoinaan ei Filmnit-versiossa kyllä ollut näitä tekstityksiä biisissä. Se on ollut ikuinen mysteeri, mitä siinä on. Mitä niin nämä on? Mutta nyt me tiedetään, että yes, cool, Gamera, yes, cool, Gamera. Joo, ja se Siitä kanssa plussaa, että kesto oli tosiaan inhimilliset 82 minuuttia. Aika eikä optimaa. Ollut yhtään tylsä ei tämäkään. Ei ollut vähän vaan ehkä vähän, niin kuin, siis just niitä, liian samanlainen ehkä kuin joo, edelliset kyllä. Että tästä nyt ei tule multa ainakaan originaalipisteitä kyllä kauheasti. Että mä antaisin tälle... fuck you mean. Mä antaisin tälle nyt pisteet niin 2,5 kamera pääkallooni. Mä heitän kyllä 3, koska mä annan tosta niinku tosta haineva tai tosta isosta leipäveitsi monsterista niinku ja se pilkkomiskohtaus. Ja tää oli just semmoinen, siis että jos mä nyt mun muksujen kanssa kattelisin joku kamera-elokuva, niin tää varmaan olisi se, no, koska siis siinä sä oot kyllä ihan oikeassa. Tää nyt alkaa olla niinku oikea semmoinen kamera meini. Mä luulen että mun alakouluikäiset lapset naurais mut niin kuin pois sohvalta. Ne sanois, että sä oot niin lapsellinen iskä, kun sä katot tämmösiä elokuvia. Ja mun mielestä se olisi niin kuin upeeta, että tää pitää kokea. Saat lainaa tälleen. Siis mä annan kyllä niin kuin, mä kiikunkaan, kun on 3 ja 3,5 välillä. Että ihan oikeesti tässä oli tää kans, mun mielestä tää Guiron oli todella hauska ilmestys, siis ihan vilpittömästi huvittava ja hupaisa monsteri. Ja varsinkin sen kuolema oli hauska. Joo, siis joo. Ja tosiaan niin kuin, vaikka mä ehkä sarkastiseen sävyyn kommentoin, että tota niin, loppukähy oli eeppinen ja massiivinen tässä genressä, mutta siis se oli ihan äärettömän hauska kyllä oli. Mm. Ja semmoinen naurettiin tällä Villen kanssa ääneen. Joo. Molemmat sitä katsellessa. No ihan totta. Kyllä jäi hyvä maku suuhun. Ihan totta, joo. Ehkä mä olin vähän ankara, mutta mä annan nyt miinusta kuitenkin, koska tämä oli lähes samanlainen kuin edellinen. No siitä kyllä joo. Niin. Että tässä ei ollut nyt keksitty oikein mitään uutta sinänsä. No. If it ain't broken, why fix it? Totta. Mutta tuota, ROL:ta on, eikö se ole nyt hiljattain on tullut sitten, on tullut niin kuin erikseen tämä Sova-versio ja sitten Sova-sarja, eli nämä vanhemmat, ja sitten se Heisei-sarja, eli tämä 90-luvun sarja. Kyllä. Ja ne on semmoisia vähän niin kuin karvalakkisempia versioita. Että mutta siis samat sisältö siis sillain niin kuin leffallisesti. Juu, ja siis niin kuin puuttuu nämä kirjat puuttuu ja muut, että, mutta levyjen sisältö on täsmälleen. Hyvä, kun muistutit, mä pistän kuvauskenttään niin linkit tuosta, että jos kamera kiinnostaa, niin sitä kautta voi tilata sitten. Yes. All right, ei mitään niin kuin, you're so cool, kamera, you're so cool, kamera, you're so cool, kamera. Kamera vastaan Jigger! Kyllä. Giant Monster Jigger. Kyllä, ja siis nyt tämähän on vuodelta 70. On. Ja tämä sijoittuu niin kuin näitten, siellä oli maailman näyttely tuolla, oliko se Osakassa. Ja
tämä niinku osa filmiä on selvästi niinku vähän niinku sitä markkinointia, että sinä vuonna tehty niinku tästä näistä messusta ja messuista ja tota noin niin. No, ihan hyvältä näytti ne messut. Se, joo, se oli hienoja rakennelmia. Kiinnostava. Mä kyllä luulen, että ihan kaikki ne rakennukset ei ollut niin kuin oikeasti siellä Expoilla, vaan siellä oli. Mutta aina saa unelmoida. Niin, kyllä. Olisinpa ollut 70 vuoden World Expoilla ja Osakas. Niin. Toki niin Osakas. Joo, niin. Mutta tosiaan hei, sit tota noin niin sinne ollaan viemässä johonkin niin kuin Japanin osastolle ilmeisesti jotain mysteerisestä patsasta, joka tota, on jossain saarella. Mm. Ja sitten kun ne nostaa sen sieltä, niin sieltä maasta sen patsaan vietäväksi sinne messuille, niin yhtäkkiä kamera ilmaantuu sinne niin kuin, ihan kuin se yrittäisi estää. Niin. Ja tota, kuinka ollakaan sitten, niin nämä ihmiset saa sen hämättyä sen kameran, että ne saa sen vietyä sen patsaan pois. Ja sitten sieltä heti nousee sieltä vuoren rinta, tulivuori alkaa purkautua ja sitten sieltä nousee Jiger. Kyllä, Jiger, eli siis tämä patsas oli ikään kuin niinku semmoinen sinetti. Mikä... Ilmeisesti joo. Joku on, siis meille ei ikinä kerrota backstorya. No, ei, kerrotaan. Tässä sen verran, että siis se tässä puhuttiin niin tästä niinku vanhasta Muumanner-myytistä, joka on siis tämä tämmöinen jossain siellä Tyynällä valtamerellä ollut siis kadonnut manner, jonka jälkiä on sitten löytynyt ikään kuin pääsiäissaarilla nämä megapatsaat ja mitä muuta niitä nyt oli. Ja tämä olisi ollut tämä Jiger-saari, se oli joku ihme Vester-saaret, niin kuin tämmöinen, missä tämä sitten otti nämä tapahtumat sai alkuunsa ja siellä olisi ollut sitten joku tämmöinen patsasklaani. Mutta siis niin kuin sitä mä tarkoitan siinä mielessä, että tätä backstorya ei selitetä, että okei, kuka sen sinetin on pistänyt ja kuka ja sen, miten, sen miten monsterin on saanut sinne niin, maihin. Niin. Aivan. Ja miksi se olisi siellä? Mutta Jiger oli tosi upeen näköinen monster ja se oli tosi paha. Siinä on Jiger on täällä. Se on tämmöinen konttaava, vähän sarvikuonoa muistuttava. Se näytti mun mielestä niin kuin triceratopsilta. Joo, se oli vähän tämmöistä, niin kuin, joo, kyllä. Mutta siis, sillä oli siis uskomattomia aseet. Arsenaalia riitti kyllä. Nyt oli pahat aseet, eli siis ensinnäkin se pystyi samalla lailla lentämään noilla suihkumoottoreilla, mikä on sen tässä jossain kiduksissa jossain. Niin, mielenkiintoinen lentotyyli oli semmoinen lötkö. Plus sitten, että se pystyy ampumaan semmoisia piikkejä niin kuin, siis kehostaa. Ja, ja mikä on niin kuin erityisen paha kameralla, että jos se ampuu niin kuin sen kädestä läpi ne piiket ja jaloista, niin se ei pysty vetäytymään sinne kuorensa sisälle, joka estää kameran, että se ei pysty lentämään. Joo. Jolloin silloin kamera, jos se kaatuu selälteen, se on ihan kusessa, koska se ei pysty lentämään. Niin, ja palauttaa itteensä ympäristöön. Niin, onhan after all, kamera on kuitenkin kiltikon. Niin, ja sitten lisäksi täällä tosiaan se, mitä Jigerillä oli tämä massiivinen joku tuhosäde, mikä sillä oli siis tästä otsastaan, niin, ampui sitä älytöntä, mikä teki niinku sekunneissa sillain niinku ihan paskaksi. Ydintuhoa niin, muistuttavan niin. Kaikki talot paloja. Joo, ja siis niinku mikälan ihme säde siis se niinku bjii lähtee tällainen, se niinku käyristyy. Se mikä säde tekee sille? Sillä ollut se, jossain jaksossa oli tämä, mikä ampui sitä semmoista niinku sateenkaarisädettä kanssa jostain selkäkilvestä, mutta se ampui se vaan niinku sitten taas sinne kilometrien päähän. Niin. Mutta sehän oli kans semmoinen, että se tuhosi niinku ihan kaikki. Mutta se teki vähän semmoisen niinku dematerialisoinnin tai syövyttämisen tai joku, siis se vaan niinku kilometrin säteeltä suunnilleen teki semmoisen niinku laskeuman. Ja varmaan kymmeniä tuhansia ihmisiä kuoli, kun se sitä kaupunkia ainakin, tuhosi. Ainakin. Asuinrakennuksia niinku vaan hiittyi. Mut sitten myös se ase, mikä oikeastaan tämän filmin niinku ehkä tärkein kohta on, että tällä Jigerillä on semmoinen myrkkypiikki, millä se tuikkaa sitten tätä kameraa ja käykin niin, että se munii niin kuin tämmöisiä niin kuin pikkujigereitä. Se oli aika näästi. Kameran keuhkoihin. Joo, ja sitten sinne näytettiin semmoista niin kuin jotain ilmeisesti oikeaa kuvaa jostain eläintarhasta, minkä joku norsun kärsässä on ollut joku tämmöinen parasiitti. Joku satanut mato. Se oli ällöttävä. Matoja. Joo, hyi helvetti. Ja niitäkin otettiin sitä pois. Mutta anyway, samanlainen juttu tulee kameralle. Ja sit sä teet pikkukilut pölliin sukellusveneelle. Niin kuin ajaa sillä, koska kamera on kaatunut mereen, niin ne ajaa sen suusta sisään, että ne pääsee sitten selvittämään, että onko täällä tämmöistä. Joo, tässä tuli sellainen pieni suuri seikkailu niin kameran sisällä. Mutta sitähän me mietittiin, että mikä on jännä, että näissä kameraleffoissa usein just on tämä, että nämä kilut lähtee selvittää jotain ja sitten ne jää sinne niin kuin sillä, että siellä on nämä aikuiset, joilla varmaan olisi resursseja ja semmoisia niin kuin esimerkiksi jotain kommandotyyppejä, mitä voisi lähettää sinne niin kuin tekemään näitä kunnolla tutkimuksia. Niin ei ne tee mitään. Ne on vaan siellä sitten radiopuhelimen päässä ohjaamassa näitä kiluja, että menkää siellä nyt sitten. Ja
No sehän on tietysti mukavaa sitten lapsielokuvassa, että ne sankarit ja asioiden ratkaisijat on sitten lapsia. Mm. Mutta niin kuin siis mun mielestä tässä oli tämä tärkein pointti. Tässä tehtiin vähän erilaista juttua. Mm. Tiedätkö, että mä en muista edes Godzilla-filmeissä, että olisi menty niin kuin Godzillan elimistön sisälle tutkimaan, että mitä siellä on. Vaikka siis helppohan se olisi ajatella, että se, jos tommoinen, niin kuin tässäkin kerrottiin taas, että kamera on 200 jalkaa, eli sitten joku reilu 60 metriä pitkä, että kyllähän sillä varmaan ne jotkut tämmöiset hengitystiet ja ruokaontelot on semmoiset, että siellä ihminen pystyy helposti kävelemään. Mm. No, miltä se sitten näytti? No, käytännössä vähän niin kuin luolalta. Mm. Mistä sinne muuten tuli valo? En mä tiedä. No, se oli luola. Vähän niin kuin Aliensin tämä pesä, niin kuin se vähän oli sen näköinen, mutta eipä siellä nyt kauhean kauaa. Ne pojat ei mennyt siellä, let's rock! Ei olisi kyllä ollut siistiä, mutta niin kuin näin ei tapahtunut. No, mutta niin kuin joo, tää oli uusi juttu, että ne meni sinne sisään, mutta tää ei ollut uusi juttu, että taas oli kaksi poikaa sukellusveneessä. Joo, ei, koska kun se oli vielä se sama sukellusvene, mikä oli siinä aikaisemmassa leffassa. Missähän filmissä se oli, mutta siinä oli täsmälleen sama juttu, että kaksi poikaa. Mä mielestä se oli se kaksi leffaa aikaisemmin. Oli tässä. Oli keltaisessa sukellusveneessä ja sitten ne kohtaa siellä kameran. Olikohan ollut tää Juaos sitten? No. En mä muista. Mutta tässä ihan sama juttu. Ihan sama juttu. Ei se tää Viras ollut, koska tässä Viraksessa ne oli siellä spaceshipillä. Se oli varmaan tää Kyaos sitten, missä tosiaan nähtiin kaksi poikaa, joista toinen oli länkkäri ja toinen jappepoika, niin ne sitten seikkaili siellä tosiaan sillä sukellusveneellä ja sama homma nyt sitten tässäkin jaksossa. Joo. Mutta jos saa tämmöisiä hyviä kuningasideoita, niin kyllähän ne kannattaa kierrättää sitten. Ja lopulta sitten totta kai seuraa showdowni. Se ei ehkä ollut niin humoristinen tässä kuin tuossa edellisenä filmissä tämä lopputappelu, mutta oli siinäkin hetkeensä. Nyt kun mä alan miettiä, niin mitähän tuossa muuten tapahtuu? En mä muista. Vähän alkoi sitten lipsuun ehkä ote ja joo, keskittyminen. Alettiin muistelemaan vanhoja ryyppytarinoita siinä sitten. Mutta niin kuin, kyllä siinä meno oli sitten. Ja sovitaan näitä, koska tässä oli tämä uudenlainen aspekti siitä, että mennään elimistöön sisälle, niin mä pistän tälle kuule 3 tähteä. Joo, ja siis kyllä niin kuin mä sanoin, että ehkä se just se lipsumaan alkaa nyt johtua vaan siitä, että alkaa vähän tämä kamerasessio tässä nyt olemaan tosiaan jo siinä vaiheessa, että vähän niin kuin enää puolet jäljellä. Niin, mutta kohtaan me päästään, meillä ei enää montaa ole tätä vanhaa sarjaa, on nyt sitten vielä seuraava session verran, että meillä on 71 vuoden kamera vastaan Zigra ja sitten on tämmöinen 80 vuonna tehty vähän niin kuin rehash-versio ilmeisesti, jos käsitin oikein, tämä Super Monster Gamera, joka on myös julkaistu aikoinaan VHS-kasetilla Suomessa. Joo. Että kyllä meillä vielä riittää joo sitten kamera. Siis sehän on ainoastaan tästä niin kuin Showa-sarjasta, että sen jälkeen meillä on sitten se viisi jaksoa tätä Heisei-sarjaa, vaan 4 noita nyt. No, se on huomattavasti lyhyempi setti sitten, ja se on tosiaan 90-luvulla tehty, ja sitten huomattavasti uudempaa kamaa. Joo. Ne on sen ajan sitten juttuja, että ollaan jo kesällä meille kesässä. Kyllä mä heitän tälle kanssa sen 3 tähteä, että tämä oli niin kuin ihan solid. Joo, ja tässä oli myös tämä sama, että kesto oli sen sama minuutilleen kuin edellinen, kyllä, eli 82 minuuttia. Joo, hei, täytyy sen muuten mainita, että tämä on mun mielestä tosi optimaalinen kesto, tämä 82 minuuttia. Se jaksaa että ihan suruttavaa. Saatana, jos taas niin kuin 103 minuuttia. Joo. Oi saatana! Sitten se olisi sillä lailla, ei kyllä. Tämä on muuten julkaistu mun syntymäpäivänä. Oho. Vuonna 70. No, 9 okay vuotta, no niin, paljon on. Älä mene asioiden edelleen. Kamera on. Mut joo. Tosiaan, jos on nyt sellainen tilanne, että me ollaan puolivälissä, niin kyllä täytyy sanoa, että ihan hyvä matka ollut tähän kyllä asti. On, juu. Kyllä on, ei ole ollut valittamista. Tänä on ollut paljonkin valittamista, mutta yleensä me ollaan valitettu lähinnä siitä, kun on niin huono olo sitten syömisessä. Niin, no se on ehkä niin. Tilataan seuraavan kerran, tilataan salaatit. Joo. Mitäs sanoisit? Ei. Mutta jotain muuta voisi ottaa kyllä. Mä toin miniporkkanoita tänään tänne, mut meinattiin lynkata jo. Miten te ette nyt tämmöisiä, tässä on suklaat. Mulla on vittu porkkanoita kaappi täällä. Ai jaa. Okei herra, porkkanan popsia. Porkkanakellarin poika. Tää tarvitsee olla niin semmoinen. Tässä oli muuten hauska se Hitler-biitsinen comic side. Se oli eri hahmo edellisessä kameraelokuvassa. Sama näyttelijä. Mun mielestä tässä kamerasarjassa on aikaisemminkin ollut sitä, että on ollut oikeasti ihan sama näyttelijä. Tämä ei ole mikään rasistinen juttu, että ne näyttää kaikki samalta, vaan siis sama näyttelijä on esittänyt. Kierrätettyjä.
Here, studio. Hei, ja se oli muuten hauska, minkä huomasin, että ihan varmasti tuomion, Indiana Jones ja Tuomion temppelin puvustaja on nähnyt tämän elokuvan, koska joo, oli tässä oli tämä, yksi näistä nuorista, mitä tässä niin oli, niin oli täsmälleen samat vaatteet kuin short roundi. Joo, se oli muuten ihan totta. Joo. Siis saman väriset niin kuin paita ja lippiset. Niin tai silloin oli se semmoinen niin kuin liivi semmoinen. Takki siis se semmoinen. Niin. Mikä semmoinen onkaan. Niin. Joo. Se oli jännä, hassu. Joo. Mä katsoin, että se on sama tyyppi. Mutta eiköhän siinä ollut Gamera versus Jigeristä. Joo, ja kyllä mä itse 3 tähteä annan. Siis en mä nyt keksi mitään syytä, että miksi mä jotenkin tiputtaisin sitä arvosanaa. Että ihan samaa semmoista niin kuin kameraa tää nyt oli. Ihan että Gamera-elo. Kyllä. Jees. Se siitä, ei mitään, hei, tuu seuraavan kerran takaisin Gamera viikkoihin ja pistä peukkua ja tilaa kanava. Ei tässä muuta paljon, paitsi sitten, että hyvää illan jatkoa, moro! Gamera! Gamera! Tää on hyvä tää. Gamera! Gian Demon Beast, Jägeri. Voisitko vielä pari kuvaavaa sanaa? Jyssä täälläkin on Giant Evil. Jyssä kuuluu Gamera! Jyssä kuuluu Ei se lähtee jo. Se on liimahtu sun päässä. Niin no.